Eveliina Spartankieriltä, moikka! Mulla olisi sulle tämmönen keskivartalojumppa. 3 liikettä. Mä näytän sulle ensin esimerkit ja sen jälkeen mä kerron, minkä verran sä voit tehdä tätä treeniä. Otetaan eka liike ihan vaan kahvakuulolla 2 käden heiluri, mutta tehdään se napakasti, räjähtävästi niin, että sä oikeesti käytät sun keskivartaloa siellä. Tästä lähtee. Räjähtävät jalat. Vähän kuin te pomppaisit ylöspäin. Näin. Toinen liike renkaissa. Napataan täältä renkaat käsiin. Ja sitten nostetaan jalkoja 90. Yes. Sitten voit tulla ihan lattialle. Ja nostetaan jalkoja niin, että lantio pysyy maassa ja tuo kädet tänne jalan molemmin puolin. Jalkaa niin ylös kuin saat. Näyttää helpolta, mutta testaappa. Selkä yritä pitää vielä suorana. Toinen puoli. Yes. Eli nämä 3 liikettä. Heiluri, renkaissa jalkojen nosto ja sitten jalkojen nostot maassa. Sä voit tehdä vaikka 15 toistoa ja 3 kierrosta läpi niin nopeasti kuin ehdit. Ja tsekkaas tää. Se on moi.